Joo, elikkä tässä olis virallisten lukion penkkariajelu. Eli penkin painajaiset. Ja me tässä heitellään karkkeja muille ohikulkeville ja koululaisille. Hello! Tässä on mun frendejä. Robin Hood ja avataria. Niin saa avatarista. Tässä on teräsmies. Ja tiivitaavi. Ja sen vieressä Nasu. Jonka vieressä tiikeri ja kapteeni Koukku. Minä itse olen pukeutunut töyhtöpää takuksi. Me ollaan tukka vähän sekaisin tarkoituksella. Kuvataanpa vähän muitakin hahmoja. Joo, siellä takana Daltonin veljekset. Tuolla Obelix. Ja siinä on muskelimies. Fire in the hole! Ei mene tonne asti.